does your voice like can you hear your voice in those recorders? Yeah. Okay. In that case, if you lose a game, it's best not to, make a big fuss. Do like in the other YouTubers when they lose, they just go, oh no. No. You can write it for me. No, I'm really impressed. No niin, mä menen siihen. Älä tuu. Mikä se toisa parapeliä koko ajan? Äiti, mä aloitin jo videon, kun sä sanoit, että cool looks when you raise. Kato aina ulos! Kato sitä ihanaa! Kato. Ihana sää. Mitä ei oteta. Koska Lähetä Emmalle kuva. Ei mun lähetä siihen ryhmään kuva, mihin ennenkin on lähettänyt. mä ehkä poistun jo siitä Poistuin ehkä. Mennäänkö kaksin matsi? Kyllä. Iin. Mä juoksen paikoillani. Kato. Mä juoksen paikoillani, en tiedä miksi. Mä juoksen paikoillani, nyt en enää. Mulla tuli 3 aivastusta samaan aikaan, ei kun kerrallaan. Vai mitä? Sulle tuli. Niin. Tuuko se jo? Kuka tää on? Terve Sepelinit on seuraavaan videoon. Hi everybody. Mä joudun sanoa tämän myöskin englanniksi, koska englantilaiset katsoo tätä. Mä tein mun seuraavassa videossa englantilaiselle videoon. No. Arvaa mitä? Mitä? Tässä palapelissä pystyy ottaa omia palapelikuvia. Eli jos mä otan kuvan Jepestä, mä pystyn muotoilla sen palapelin. Näytä toi. Tää ei oo Jepe. Hei, ota tuolta ulkoa kuvaa. Ota sieltä mun ikkunalta kuvaa. Joo. Laita siihen sydämiä. Joo, mä laitoin. Mä laitoin jo. Tuuksä? Otetaan sen aikaa. Tuettiin mut sitten niistä kaksin matsipelejä.
yksinkin täällä vaan. Koko ajan huitsin Nevadassa. Yes, I know. Onko se tekemässä sitä palapeliä? Otitko jo sieltä ikkunalta kuva? Häh? Otitko sieltä ikkunalta kuva? En vielä. On hieno. It goes great through my... Jesus Christ, it's so pink. Miten se on noin punainen? Koska se voi olla. Joo, aurinko alkaa nyt vasta. Ja nyt ei oo. Se alkaa tulee punaiseksi ja punaiseksi. Joo. No, Tuukko se Aara? Don't you have the money for your breakfast? Yes, I know. Okay, I'll eat. Yeah, now we want to get to water. Mä vetelen tän saa älliä. Kentäksä? No niin. Kuka se on? Se on niin sypyä. Ota, näytä mullekin. Tuuksä, mikä toi nimi on? Miksi ei kukaan ole Suomesta? Me ei kukaan saa nähdä, mistä maista me ollaan. Okei, jos joku tulee. Mä laitan sydän. Niin söpö! Ei kukaan saa nähdä mummoota, ei kukaan saa nähdä mummoota. Muuten te tulette tappaa mut. Vitsi. Savinia. Joo, en mene. Tuuksa Aara, tästä ei huisu. Olet sanonut sen 1000 kertaa, että teet enemmän. Mainoksia tulee vaan enemmän ja enemmän. Okei, mulla on pakko katsoa noin. Moi. Mä olen Suomesta ja mä osaan englantia. Siis mä en osaa. Mä en osaa suomea niin paljon. Okei, lauta sun. Oota, mä joudun poistaa hetkeksi. Siis. Niin. Sori tosta. Joudun tehdä noin. Mä idiootti, sussi. Aika hieno ja romanssus samalla. Voi hitto, sä meinit. Väsyttääkö saada sua vähän se? Mua vähän väsyttää, kun mä herättiin kakaolta. Me herättiin kakaolta. Vitsi. Miten
Ei tuo auringonlasku. Näytä. Vau. Kävis kattoo mallia sieltä auringonlaskusta. Mä ootan. Mä vettelen. Niin mä haluan, mua pelottaa. Mikä? No, et mä häviän koko ajan. Tiesitkö, että sulla on kestänyt ikuisuus? Tiesin. Mä aloitin tän vähän kauan sitten. Et niin kauan jo sitten, että voisi jo vanha pappalainen. Et sä oo pappa. Sä et oo poika. Koska miksi sitten kasvaisit papaksi, jos sä olisit tyttö? Kokeillaan. Waka. Tikkei. Välittääkö toi sun jalat? Joo. Välittää, mutta ei oo kato. Siellä voi jotain muuta välittää. Saisinko mäkin paperia? Ai, Joo, mä tein. Jori, Otetaan koko rulla. no ei otettu koko rulla. Koska kyllä me saadaan. Ei tää oo kielletty. Miksi laitat noin tohon vaikka kuntosormisroskiin? Se vielä kohta roskii. Kun mä en jaksa rappaa tälleen, kato. No niin, ja sit mä tarviin lisää paperia. Pistä tosta vähän tonne takas. Niin. Mä en halua. Nyt mä laitan paperit tänne. Tässä on roskis. Voisitko tulla nyt? Näytä toi. Laita siihen sydämeen. Kato, mä olin jo tehnyt näin paljon. Vau. Sitä ihan ihanalta. Hei, otatko sitten profiilikuvaa? Otan. Hei. Ota siitä sun pinkistä savusta kuvaan. Kun sä löydät sen taas sun pihalle. Kato, ota. Näytä se mulle. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä?
Se kyllä tuut. Joo, tuun. Ei pitäisi johdaa aimaa jossain tuollaisessa. Näytä. Sä sanoit, että pelissä. Joo, mä tuossa välillä lähden. Kato. Ai, sä et oo mutseessa. Joo, mä poistan välillä, koska tää sanoo, että sä et oo pelissä ees. Se on ollut se siinä munkaan eilen. Niin sit Sä sanoit, varmaan. että sä et oo vieläkään pelissä. Mä voisin tuhot kertaa välillä. Ei vieläkään pelissä. Joo. Tietysti yleensä pelaisi ilman meitä. Se on ollut pelaamassa sitä eilen, niin varmaan siksi se näyttää, että se pelaa sitä. Sitten me joudun vetelemään näiden muiden matsia. Mä vetelen sitten näiden kanssa. Mennäänkö tähän? Ihan kohta. Nyt siihen ykköseen. Ai nyt tää näyttää, että sä oot pelissä. Minutsi. Mä oon mennyt jo matsiin. Tai sanoisin, tai ehkä varmaan sanonut, että sä oot pelissä, kun sä olit siellä jutussa vai mitä? Silloin kun te menit matsiin, tää vasta päästiin siihen, että mä voin jointaa sut. Mitä ihmettä vai mitä? Eiks niin? Aika outoa vai mitä? Lähden pelistä, niin mä voin tulla sunkaan matsiin. Mennään kaksin matsiin. Joo. No, tässä. Ai, sä oot matsissa!
Auttakaa. Hetki. Laitan ton pausalla. Mä olin vaan siellä katsomassa vähän kautta. Mutta en ostanut mitään, koska niin, mulla ei ole ropsia. Mulla on pelkästään 4 ropuksia. Mut tuukseni. Missä sä oot? No. Nyt tähän, missä pystyy mennä matseihin. Voi hitsit, mihin mä menin? Niin. Häh? Niin. Niin. Mitä? No niin, nyt mä pääsen takaisin. Mä en tiedä. Voi hitto, mikä tee vaikka? No niin, mä tuun niihin 2 välillä. Tiedän. Mennään nyt siihen paikkaan, mihin tulee 2 matseja. VS. Joo, VS. Suomalaisia. Mitä? Menikö se hevonkuuseen? Toineeko se sitä VS-hommaa? Menikö matsiin? Sitten sä menit johonkin muualle. Vaan olit näin varma. Mikä tää paikka on? Mikä tää paikka on? No niin. Eikö meidän viikonloppu tuntuu 3 yötä vai mitä? Vaikka on se onko? Niin. Moi. Mitä se on? Okei, tuu mennään. Mä oon aina sininen, wow. Ja sä oot aina sininen, hypi! Onneen. Mitä? Näytä. Ei mitään. Näytä. Ei tarvitse, oikeesti. Missä sä oot? On siellä. Mitä? Joo, hyvä sä oot täällä. Se oli vaan mitään. Wow! Täällä kuoli, koska mä en nähnyt sitä palloa. Niin mä vihaan tätä läppiä myöskin, koska se saa olla. Niin. Apua! Älä oo yhtään mun lähellä. Okei. Painoin sitä. Niin mullekin tapahtuu noin. Se on tosiaan... Ja miten se oli heti noin nopee? Se kuuluisi olla noin nopee. Jes tää mäppi. Mä rakastan tätä. Miksi sä ois kakkaa, kun tää menee YouTubeseen?
sä vähän? Sori nyt vaan. Mä en pysty olemaan. Mennään taas matseihin. Miksi mä en saa olla ikinä? Tuu matsiin! Kun en teitä anna. Tuu tämä! Mä tiedän. Paina sitä koko ajan. No niin. Mikä? Mua pelottaa, että sä voitat mut. Niin, mä voitankin sut. Mutta sä oot niin hyvä tässä. No et niin. En oo yhtä. Ei, mä vihaan tätä Älä kuole, keskity peliin. Älä keskity muuhun, hirveihin asioihin. Älä keskity niihin asioihin, jotka surettaa sua tai jotka vihastuttaa Ei mulla sua. oo mitään sellaista. One. Mä painoin sitä taaskin. Joo. Ei hermostu. Älä hermostu, koska muuten me ei saada pelata tätä. Saadaanpa. Voitko sä mennä vähän kauemmas mua? Hei, sä oot lähellä mua. Mä menen sitten pois. Pian kun noin tapahtuu. Kun sä Jos sä voitat, niin sitten mä osin. Seuraavaksi. miksi sä oot niin hirveästi olemassa? Luuletko, että punaiset aina voittaa siksi, koska se on punainen puoli? Ei kun exit! Luuletko? Häh? Luuletko sä, että punaiset aina voittaa sen takia, koska ne on punaisia? En. No miksi sä haluat sitä? No, koska mä haluan olla. Mut voidaanko nyt lopettaa video? Me voidaan tehdä... me voidaan pelata tätä sitten, kun... niin. Heippa!